Sieltähän se kunnanjohtaja tulloo, mutta joku sulta puuttuu. No terve Jarmo, mikä se puuttuu? Se kesähattu. Eikä puutu. Otappas Jarmo tästä. Meidän kesähatut on molemmilla tämmöset. Sinä saat tästä hyvin monenlaisen kesähuivin. Laitapa Ilomantsi-logo näkyviin. Pistä tähän kesähuivit piähän. Tämmöset piässä me torilla kävellään sitten. Elikkä juhannuksen jälkeisenä keskiviikkona 28. kesäkuuta Ilomantsin kesätorit avautuvat. Kyllä. Mikä on sinun mielestä meidän kesätorien paras asia? No kyllähän se tämä tori on ihmisten mieleen iskostunut silleen, jotta täällä on kivaa käydä. Ja sitten hyviä monipuolisia kauppiaita on ja tanssilattia yksi, mikä on ainut Pohjois-Karjalassa. Ja hyvää tanssimusiikki. Ja ilmatkin meillä on sattunut suhteellisen hyvästi. Mitäs oot Jarmo meinannut tänä kesänä torilla tapahtuva? No meillähän tapahtuu nyt vaikka mitä. Joka torilla ohjelma on. Meillä on myös tänä kesänä lomalaisten toripäivä. Kyllä. Ja silloin meillä on torilla tosi paljon tanssia. On. Erikoista. Oikein. On tanssitaidetta työpajana. Tanssitaiteilija esittää, minkä kuvan hän on saanut niistä ihmisten kertomuksista, niin esittää tanssien sen. Mut sitten on toritanssi. Toritanssi. Timo Haklin ja Tiino Helinä. Ja meidän kesään kuuluu se, että se katujuna kulkea puksuttelee täällä. Kyllä. Joka ikisenä toripäivänä ja lomalaisten toripäivänä. Kyyti on kaikille ilmaista. Meillähän on sitten se ensimmäisellä torilla on se taas se sääarvonta. Nyt toivottaan aurinkoista päivää, mutta poutasääkin käypi. Ja se on vain ensimmäisenä toripäivänä. Kyllä. Tervetuloa oikein lämpimästi kaikki Ilomantsin kesätoreille. Kesäkuun 28. päivästä elokuun karhufestivaaleihin saakka. Pohjois-Karjalan parraalle torille. Tervetuloa.